Olkaa hyvä. 30 €. Kiitos. Mitä helvettiä? Mitkäs noi? Aina. Mä oon hankkinut tällaiset onnen okulaarit. Haluut sä turpaas? Kevon Nopsanella yllätti. No sitä tammaa ei kovin moni veikannut voittaa. Mä arvasin sen. Aurinko paistaa risukasaakin. Siltä vaikuttaa. Meidän täytyy ruveta käymään täällä useammin. No mun pitää ruveta veikkaamaan sun kanssa kimpassa, jos voitot on tollassa. Mitä helvettiä? Sitten yleensä oot voittanut? Mä panostan aika maltillisesti. Pitkältihän kysymys on tästä atmosfääristä. Kyllä tällainen rahatukko nostaa tunnelman kattoon se. No paljon sinä sitä on? 30 €. Onneksi olkoon. Kokenut veikkaa, joka ei kovin usein tommosiin potteihin törrää. No Seppo, ei tää nyt oli pelkkää moukan tuuria. No enkä. No niin, se. Jaa, kiitosta vaan. Mä en tiennytkään, että täällä voi voittaa tällaisia summia. No harvemmin tommosella kertoimella juoksevat koneet, mitä hattutemppuja tekee. Mutta mitä helvetti? Olisi hyvä, että toit mut tänne, vaikka mä hangoittelinkin vastaan. Hei, otetaan. Lähdölle ja maaliin tulolle. Perunamuusia. Siis Seppo, ajattele. 5 €. 30 €. Ja nyt me lyödään rahoiksi. Koska on seuraava lähtö? Muutaman 10 vuoden kokemuksen perusteella voin sanoa, että parempi lopettaa, kun on voitolla. Haluut sä turpaas? Ja meinaat sä, että mä en pysty toistamaan tätä temppua? Mä tarkoitin vaan, että ne voittorahat voi kadota sieltä lompakosta ihan yhtä nopeasti, kun ne sinne tulikin. Sun kannattaisi nyt vihdoinkin nauttia siitä, kun sun onnes on kääntynyt. Jep. Ehkä se tosiaan nyt on lopultakin mun vuoro. Hei, otetaan sille. Onnelle! Miljoona ruusua kauniille naiselle. Ja tässä Perunamuusia. Sämpylä ja Nopsan, joka ei koskaan laukkaile. Niin kuka teidän oikeeta menee sinne huoltamon kukkavaasista. Ja te olette Laitela. Ismo Laitela. Olette hieman humalassa. Mutta minä en enää hetkeäkään pystynyt olemaan ilman teidän kasvojenne kauden. Tuu nyt peremmälle oven edestä nöykkäämästä. Joo. Seuraavalla kerralla kyllä voisi tulla selvintää. Tänne. Haluut sä turpaas? Vaikka mä nyt onkin pikkasen maistissa, niin mä tarkoitan joka sanaa, mitä mä sanon. Aivan varmasti. Mä uskon sen. Mä menen tekemään sulle jotain syötävää. Teidän aamulla on niin paha kohmelo. Siinä on sulle toi heppa. Nopsanella. Juokse sinä Nopsanella, taivas on niin tumma ja kotia on pitkä.